Nyt tulee yrittäjälle 3 elintärkeitä pointtia, nappaa nämä ylös. Ekana, älä ikinä tee sopimusta suullisesti. Moni tekee sopimuksen vaan suullisesti kaverin kanssa. Sitten kun jotain sattuu, tulee se maksun paikka, rahat viivästyy tai tulee riita, sulla ei ole mitään mustaa valkoisella. Paperilla sovittu sopimus suojaa sua ja sun firmaa, eikä jätä mitään arvailujen varaa. Tokana ehdottomasti se, että pitää kulut kasassa. Yksi yleisimmistä virheistä on se, että kulut on jaettu eri tileille, sovelluksia mappeihin ja silloin on mahdoton nähdä, mihin rahat oikeasti menee. Kun kaikki on yhdessä paikassa, kulut pysyy hallinnassa, niin tiedät milloin kiristää vyötä tai investoida rohkeammin. Ja kolmantena, tiedät kenen puoleen kääntyä. Yrittäjän ei tarvitse selvitä yksin. Kun tiedät keneltä pyytää apua laskutuksessa, rahoituksessa ja perinnässä, säästyy aikaa ja hermoja. Ja se voi olla just se ero, joka pitää sun firman pystyssä, eikä se kaadu. Jos nämä vinkit kolahti, niin laita tili seurantaan, me tiputetaan lisää yrittäjyysvinkkejä.